No niin, terve taas kaikille. Se on Klapatäti täällä taas. Nyt pelataan Cranked. Oh, Cranked. Dun, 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 dun. Ei! Nyt tuli... Ohi kuti tuli nyt. Lyötiin rojut väärää ränni. Sorry! Nyt alkaa minuutin päästä Crankettiin, sotitaan oikein kunnolla ja mikä klassi me ollaan. Ollaan. Ei olla tämä. Ollaan nyt tämä tankki. Mikähän tankki me ollaan, en tiedä. Venäjä, mitä se puhuu? What the fuck? Peort Hagoroa. Joo. Huomatte varmaan, että en osaa venäjää. Tai mitä onkaan. GG. No ja se peli loppui jostain. Nuolla. Nam nam. Hei, sä leit pois. 15 sekuntia. Se aloitetaan tankkaaminen. Tällä klassilla oli parempi arvo, niin huonompi miekka. Muuta ei sitten tiedäkään. Vissiin tämäkin on hyvä. Tässä oli kyllä muistaakseni se omeina. Golden Apple niinku, ei. Tai kun mä tappaan, että mä saan muistaakseni kaksi lisää heiltä. Tietysti taisi ollut sille jotenkin. I don't remember! Terve! Terve. Mitä jätkää? Onko sulla hyvä mueninki? Mikä puuki? Siitä saat karvakäsi. Huomata, nuo aika varmaan parempia on nuo... Don't kill my friend, girl! Mä menettämään siitä sun tapoa. Yes! Killstreet numero 1. Sinä voi voittamaan tankki. I'm TNT, sorry guys. Kaksi tappoa. Tuli siis sot tankkaamalla. Oi! Se muuttuu kitten katteni. Kitti katti. Hän on niin taitava. Hän on niin huono. Kuitenkaan ei osaa pelata. Don't steal my kills, buddy! Etkö osaa? Mulla on kaksi omenaa. Tai siis kultaisen omenan voimat on mulla. Ei voimat vaan healit. Kaksi lisää healia. Mut se on ihan paska. Killing spree. Tämä on muuten hyvä klassi. I like it! Nyt otettiin vielä turpa niin pahasti, että... Sorry. Se kävi vähän niinku huonosti. Tai juuri heti, että se osuu minun paremmin. Miksi mä ei sprinttää? Se mikä laki tuo oli? Elä ammu niin nopeasti karvakäsi. Onko tällä ukolla sprinttiä? On tällä. Hittää oloani. Miksi et vaan ammu minua pois? Sä et voi tuoleen pärjätä, jätkä. Tiesitkö? Et sä voi tuoleen selvitä. Jos sit juoksi 2 tuntia, mä karkkuu. Mä tapaan sut nyt, kun sä menet sinne... Huhhuh, oikeesti mitä hittoa mä jätkä haluaa? Juhlava elämäni tuo. Pehti mun tapaa. Elikkä tappakaa! Mami, it's over! Hieno spawn killaus. Hieno alku on tuhrittu. 17 tappoa jollain on. Siksi tämä peli on perseestä, koska vittu on tuolta siittareita. Hacker! Pääskö uutta chattiin? Hacker! Tuli vasta yksi. Mulla tuntuu, että tämä tankki on niinku vähän niinku me... Tää kaikki yrittää iskeä.
semmonen klassi. Se millään kaikki tykkää iskeä sitä. En tiedä, voi olla mahdollista. Nyt siillä siillä. No just nui! Just nui panda! Nyt saat maista isän kädestä. Älä käestä maista alempaa. Sori tytöt. Joo, nyt tuli lento avaruuteen. No, sä päästiin päin ensimmäiselle kuukävelylle. Tehdäänpä tämmönen... Oho! Sorry, misclick. Miks mä oon tämän staari kädessä? Ihmekö se ei kuole, kun mulla on tuon... Tämä loppuu, tämä on... Hyvin meni hekki. Nyt viimeisen joukossa. Tämä se on, mä en se kolmantena. Tänne ei niin aika tiukka. Tiukka on matsi. Mikä on tiukka? No matsi on tiukka. Surfin zombie, sä kuolet. Et kuolekaan. Kuolkaa! Joo, en saanut tapettua taas kettää. Jos tää matsi loppuu, niin... You are screwed! Hienosti. Kalabungo! Yksi osuma. Se loppu, monesko oltiin? Jolla on 29, 27. Kolmas. Kolmas on sen väärin näin. Ihan sanoisin ihan ok. Niin, häkkeri näin. Ei mä olin perässä paras. Kaksi häkkeriä, mä olin paras. Nyt vielä yksi matsi. Yksi cranked. Päätinkö? Tämä mappi on tänään, tämä ei alaa. Joo. Mutta, nyt ollaan eri klassi, nyt ollaan tässä mä... Perusukko. Paremmalla Svordilla. Ehkä Svordit oppii meille paremmin, kun mä osaan tähän ehkä paremmin väitellä kuin on muut. Se oppii meille paremmin. Juu, stupid lol. Hieno nimi jäti. Kurpitsaa. Matix Man, 2001. Sä oot niinku 300-vuotias, jee. 300-vuotias, jee. Ootko yläaste, ootko 7-luokalle jopa? Leikkais tukka, hyi hitto keltainen. Mikä kuppas lauko keltainen, hyi. Mene pois. Ich bin in Saksa. Täällä on Hitler on tullut kotiin ja... Se minua hakkaa. Meitä housut alas. Housut nilkkaa. No ei hyi hitto hei. Sais se. Illegally. Minä saan eka soti. Kuolot kuollu joo. Joo. Mitä hittoa. Tuo tankki on vaikka yhden joku tappaa, se saa sen hirveen puusin, niin silloin se on hyvää. Tää voi kukka tappaa. Joo. Juore, sä oot heikko, kiitos luottamuksesta. Joo, mä kuulin ja näin tuon, en mä kyllä kuullut, mutta mä näin tuon sivusilmä tuon saakeliin hikisen kissan, joka yrittää aina tappaa minua.
Sinä hakkasit nopeasti. Mikä on hakkasit tuolla tason päälle? Noi siellä kiittää se ukkonen köyjää. Kyllä se sitä hakkaa, minä en. Käytä niinku toki, onko tuo kissa niinku... Se on varmaan tuo TNT, se vaan näyttää kissalta sillä. Meni ainakin tyhmänä avasin luulla. Mä hakkasin taas vaaraa jätkää. Jotenkin mulla on silti 6 tappoa, mistä ne hitosti ne on tullut. 8. Well played. Tullaan tappamaan ja tavataan taas tämä Krysion täällä. Oho, oho, joku ampui jousipyssille. Sen tarvii kyllä vaikka se ampui tuota kassaa vaan ampu. Joku aika tarkasti joku ampuu kyllä, aika nopeasti ampuu. Taitto! Ja tästä saa tehdä tälle, että jaahtaa näitä. Mä oon kyllä kuollut, kun mulla ei niinku... Se saa tarvita, mutta mulla oli puolen uuden. Vielä ollaan pelissä silti. Mitä hittoa se... No ei tee mitään, kun ne rämpyttää tuota nappia. Tälle. Jee, minä on hyvä, tuota ne saa. Joo, vissi. Tämä kyllä saan tapoon, mutta... Hyvä, hieno paikka sulla. You stupid lol. Osu nyt kerran ees. Hatkuseet, no se vei mun tapoon tuo jätkä. Sinä maksat siitä. Niin, että on toinen yksi tappaa, mutta niinkin. Niinpä tietenkin. Niinpä tietenkin. 3 sydäntä. Tämä peli on menetetty, ei ole mitään tapoita vähentymällä. Yes. Mullakin on tuo plus 2 sydää. 2 keltaa sydäntä. On näköjään kaikilta. Minun varoissa on ollut taas sinun kieli. Näin se lakaa. Tosissaankin lakittaa tuo jätki. On sekin näköjään etu. Voi hittu. Tää on se minun uniteetti niinkin. Juokse karkuun, juokse karkuun! Sinä äitin nussia. Ne. Surprise! Tämä lakittako tämän mulla? Ei voi lakittaa. Tämä on kyllä ihan tuuripeliä tämä. Sekä paras tuli sen voittaa. Kävi mulla hyvää tuuri. Mutta muita saa enää kiinni. Hyppy! Tapa! No noin! Ollaan tässä pelissä mukana. Menee ehkä enemmän. Siitä hienosti.
Missä se meni? Se kuoli. Mitä? Mikä? Pikkunen laje, kun mä lakittamaan päähän tuo ääni, vaan... Miten hito on? Uhuh. Ei kuule mitään, kun jousi pysyy ääntä kuulun. Jees, jees. Kuulokka, täällä on hirveä sota. Kuule. Jes. Tämä saan tapoon siitä. Jes. Saan pumin uu. Hyvä kittekatti. Hyvä. Hyvä klapa. Hyvä klapaa, hyvä klapaa. Toll his kill. Hyvä klapaa. Vielä yksi tappo. Ei. Mene juokse sinä lapsi. Taivas onni haksi. Ja kuka voitti? Kuka voitti? No Rane voitti. Jee. Kerrankin. Tehti aika helvetin hyvä nousu. Do you see seeker? Onko tarkoittaa hackeri? Who knows? Tähän loppu tämä tällä kertaa. Olipas mukavaa. Kaksi lastia, kahden klassin pelit. Mutta kiitos katot videon. Se on... Morjens!